Kyllä. On kyllä upeeta. Upeet on puut meinaan tässä. No on kyllä, toikin on meinaan tosi tuuheen ja upeen näköinen puu. Lähdin tästä nyt kävelee ja aurinko möllöttää sieltä taustalta hyvin. On kyllä niin upeeta kävelyä, että wow, meinas GoPro pudota kädestä. Niin on se kyllä mukava täällä kävellä täällä ulkona nytte. Ja kun ei oo krapulaa, ei mitään, eilen on ottanut onneksi mitään ja tällaista, niin mukava lähtee tänne ulos käppäille ja pienelle lenkille, mutta tuntuu, että olisi pitänyt käydä. Mä kävin jo veskin kautta, kun mä lähdin liikenteeseen, mutta silti tuntuu, että olisi pitänyt kunnolla käydä, ettei täällä joudu sitten käveleen siihen malliin, että kaikki ihmettelee, että mikäs tolla on, kun se kävelee häntä koipien välissä. Tuntuu sillä, että olisi ihan sillä, että pitää mennä sillä hiljaa hissukasti, että ettei vaan lähde liikaa kävele, ettei pörähdä paskat housuun, kun on sellainen olo kyllä nyt mahassa kiertää ja tällaista. Mutta ei se mitään. Kyllä se tästä voiton puolella ollaan tästä ja mennään eteenpäin ja tämmöstä. Kohta eteenpäin tätä ulkoilumatkaa, mutta tultiin vähän tsiikaileen, kun tässä huomasin, että täällä muitakin kävelee täällä päin, kun mä nyt tänne vittin tulla, kun mä en tiedä näistä paikoista mitään, että voiko täällä kävellä tai mitä, ettei joku tuu valittaa, että ei täällä alueella saa kävellä, yksityisalue, pois täältä, ei täällä saa kävellä, niin sen takia mä en ole vittinyt tulla tänne päin edes käppäileen. Mökillähän se on eri asia kuin omistaa maat, tai on omalla tontilla ja omilla paikoilla, niin silloin voi kävellä, ettei kukaan pääse valittaan. Niin sen takia en ole täällä kävellyt, vaikka mä oon tässä jo kuinka pitkään tuossa nurkilla asunutkin, niin en ole sen takia tänne tullut käppäileen. Tää on ihan ensimmäinen kerta. Tullut tänne sitten katselemaan näitä ulkoihmeitä nyt pitkästä aikaa. Ja tämmöstä. Joo.